Eli silloin kun uusi tai tämä nykyinen opetussuunnitelman perusteet otettiin käyttöön, niin me saimme melkoisen vähäisen eväitä siihen, että mitä se, mihin se ohjelmoinnin opetus, mihin sillä tähdätään ja mitä se käytännössä olisi tai voisi olla peruskoulussa ykkösluokalta ysiluokalle. Ja monet tahot ryhtyvät kehittämään sitä. Mutta jos meillä olisi silloin ollut käytössä nämä uusien lukutaiteen hyvän ohjelmointiosaamisen kuvaukset, niin tilanne olisi kyllä ollut aivan toisenlainen. Eli näihin kuvauksiin kannattaa tutustua ja niitä myös kannattaa kommentoida. Ja tänään meillä tässä työpajassa on siihen mahdollisuus. Eli tässä työpajassa esittelen kaksi esimerkkiä ohjelmoinnin opetuksen toteuttamisesta alakoulussa. Toinen esimerkki on alkuopetukseen ja toinen kolmos-kutosen kontekstissa. Ja toki nämä ideat ovat sovellettavissa myös yläkouluun. Ja sen jälkeen teidät jaetaan pienryhmiin, joissa teidän tulisi melkoisen reippaasti valita jompikumpi esimerkki ja avata sitä vastaavan luokka-asteen dokumentti, jotka näkyy tuossa chatissa. Ja siellä siihen dokumenttiin on koottu ne hyvän ohjelmointiosaamisen kuvaukset alkuopetukseen toisaalta ja kolmoskutoselle toisaalta. Ja näissä pienryhmissä analysoikaa ja keskustelkaa, että mitkä kyseisen luokka-asteen hyvien ohjelmointiosaamisen kuvauksista voisivat toteutua tuon kyseisen aktiviteetin kautta. Ja valmistautukaa jakamaan koko ryhmälle joitakin huomioitanne, niitä kuvauksia, joita siinä voisi toteutua ja sitten myös niitä, mitä siinä ei voi toteutua. Ja sitten toisaalta, jos jotakin niistä kuvauksista on ehkä vaikea ymmärtää, niin niistäkin varmaan otetaan mielellään kommentteja. Ja haluaisin mainostaa tällä dialla näkyvää viimeistä mainintaa, eli on opetushallitus vai Kaviko se on tuottanut, Kavi varmaan, polkuja ohjelmointiosaamiseen opasvuosiluokille 1-6. Ja sieltä löytyy lisää näitä käytännön esimerkkejä ja ne on kyllä oivallisia esimerkkejä. Ja nyt ensimmäinen esimerkki on työpaja, jota me Lumakeskus Lapissa olemme toteuttaneet alkuopetuksessa. Ja siinä on eri vaiheita, jotka kaikki sitten liittyvät yhteen. Eli ensimmäisessä vaiheessa työskennellään yksilötyöskentelyllä. Se on ongelmanratkaisutehtävä, johon lapset yleensä motivoituvat. Se on semmoinen sopivan haastava ja koukuttava, että lapset yrittävät jopa sinnikkäästi saada tehtävän suoritettua. Eli ideana on, vaikka sä et osaisi, olisi piipotti aikaisemmin ohjelmoinutkaan, niin sä voit opetella tuommoisen lattialle teipatun radan tai paperille piirretyn radan, ohjata piipot kulkemaan semmoinen rata. Erittämistä tähän aktiviteettiin saadaan, jos se sujuu hyvin se radan läpikulkeminen piipotilta, niin sitten voidaan esittää haaste, että no sen jälkeen kun se piipot on kulkenut radan, niin peruutappas takaisinpäin. Sitten toisessa vaiheessa, nämä seuraavat vaiheet tehdään sitten parityöskentelynä. Kakkosvaiheessa kahdelle oppilaalle annetaan tehtäväksi haaste, että ohjelmoikaa kummankin piipotit kulkemaan samanlaiset radat. Saatte itse keksiä ne radat, mutta samanlaiset radat. Ja sitten testataan ne parilta, että kulkeeko ne todella samalla tavalla samaan aikaan ne kaksi piipottia. Ja sitten sanotaan, että älkää tuhotko ohjelmia, antakaa piipotin muistaanne. Sillä seuraavassa vaiheessa suoritetaankin nämä äsken ohjelmoidut samanlaiset radat niin, että piipotit lähtevät vastakkaisiin suuntiin, pyllyt vastakkain. Ja katsotaan se, minkälainen liike syntyy näiden kahden piipotin yhteisliikkeestä. Ja opettaja voi kertoa, että nyt tuossa piipottien kulkemat radat ovat pisteen suhteen symmetriset radat. Vaiheessa 4 oppilaspari saa viereisen kuvion. Toisen oppilaan tehtävänä on ohjelmoida se vasemmanpuoleinen rata ja
toisen oppilaan tehtävänä se oikeanpuoleinen rata. Opettaja voi tietenkin kertoa sitten jossakin vaiheessa, että tässä nämä radat ovat toistensa peilikuvia, eli ne ovat symmetriset sen niiden välillä olevan suoran suhteen. Ja sitten kun tämä on onnistunut, niin oppilaat saavat myös luoda itse omat parityöskentelynä taas omat radat, jotka ovat peilikuvia toistensa suhteen. Ja sitten semmoinen grande finale tässä työpajassa on se, että pari saa tehtäväksi suunnitella kahdelle bebotille yhteisen tanssin. Ja siinä toivotaan, että siinä tanssissa olisi samanlaisia liikkeitä ja näitä kumpaakin symmetrian lajia. Ja kultakin parilta sitten tämä tanssi tallennetaan videolle. Sitten yhdessä lopuksi katsotaan ne videot ja tunnistetaan sieltä niitä pyydettyjä liikkeen lajeja. Ja ei kiinnitetä huomiota siihen, mitä sieltä puuttui, koska tämä on haastava tehtävä, vaan havainnoidaan ja tunnistetaan siellä videolla esiintyviä niitä lajeja tähän liikkeeseen, joita tässä työpajassa on käsitelty. Eli tämä oli se alkuopetuksen esimerkki bebotilla. Ja sitten toinen esimerkki, animoitu esitelmä. Tästä me oikeastaan saatiinkin jo Sanna Illikaisen esityksessä nähdä maistiaisia. Oikeastaan mulla oli vähän sama esimerkki kuin Sannalla, ja me emme ole nyt oikein hyvin täällä koordinoineet, mutta tässä polku- ja ohjelmointiosaamiseen tässä oppaassa, niin esitetään tämä idea, jota me ollaan jo aika monena vuonna eri ikäisten oppilaiden kanssa toteutettu. Eli että tehdään 2-3 hengen ryhmissä esitelmiä, ja ne voivat olla jopa vuorovaikutteisia, johonkin oppiaineeseen liittyvästä ajankohtaisesta aiheesta. Voitte ottaa projektia varten kuvia ympäristöstä, käyttää internetin kuvapankkeja tai piirtää kuvat itse. Ja projekti suositellaan toteutettavaksi Scratchissa tai vastaavassa graafisessa ohjelmointiympäristössä. Eli tämä idea on tuolta oppaasta polku- ja ohjelmointiosaamiseen, ja siellä on paljon muutakin hyvää ideaa. Jos nyt tämän Sannan esimerkin lisäksi sitten voisin mainita, niin Ranuan alakoululaisten kanssa suunnitellaan toteutettavaksi sellaista projektia, joka istuisi tähän kategoriaan oikein hyvin myös, jossa he laatisivat animaation Ranuan matkailumainokseksi. Siinä animaation alussa ruudussa olisi näkymä Ranualta ja muutama hahmo, jotka esittäytyvät siinä ensiksi puhekuplin tai puhuen. Ja sitten klikkaamalla tiettyä hahmoa, se vie sinut karttaa pitkin esittelemäänsä paikkaan. Ja taustaksi avautuu valokuva siitä paikasta. Ja hahmo esittelee nähtävyyden esimerkiksi eläinpuiston ja palauttaa käyttäjän takaisin alkunäkymään. Tuossa on sitten, jos joku kiinnostuu, niin tuossa C-kohdassa meillä ei ole aikaa videota katsoa, mutta nämä diat on ilmeisesti tullut teille kaikille. Siinä on erittäin viehättävä esimerkki ykkösluokkalaisten Scratch Juniorilla toteuttamasta animaatiosta. 3 hengen ryhmä teki yhteisen esitelmän ihmisen ensimmäisestä kuumatkasta. Kukin ohjelmoi oman osuutensa, ja sitten ne otettiin videolle ja niistä tehtiin sitten yhteinen esitys. No niin, nyt sitten kohta otetaan takaisin tuonne vielä tuo tehtäväksi anto. Kohta Sasu jakaa teidät ryhmiin, ja pienryhmissä toimikaa reippaasti. Päättäkää melko nopeasti, kumpaa aktiviteettia haluatte analysoida. Avatkaa oikea dokumentti. Mitenköhän se onnistuu, kun ne on siellä nyt tämän istunnon chatissa, ne linkit. No, sitten käykää niitä kuvauksia yhdessä läpi, mitä niistä toteutuu tässä kyseisessä aktiviteetissa ja mitä ei.
No mä voin kertoa se, että minkälaisia ajatuksia, lyhyesti minkälaisia ajatuksia mulla on ollut taustalla, kun mä oon sitä työpajaa niin kun rakentanut. Että ensinnäkinhän siinä oli, se ensimmäinen vaihe oli selkeästi semmoinen ongelmanratkaisuvaihe, semmoinen motivoiva ja koukuttava ongelma juuri ykkösluokkalaisten ikäisille. Ja sitten siinä tietenkin niin kun laaditaan niitä toimintaohjeita ja testataan niitä. Ja sitten yritin siihen saada sitä ohjelmointia oppimisen välineenä. Eli nämä symmetrian lajit siinä sen tanssin koreografian kautta. Ja sitten pari työskentely on mun mielestä semmoista sopivaa yhteiskehittelyn prosessia. Sopivan helppoa, mutta niin kuin ton ikäisille lapsille. Tosiaankin meillä Lumakeskus Lapin nettisivuilla on se Beepot-diasarja, mutta siellä on myös Scratch Juniorin käyttöön aivan minun mielestä todella hienot videot, joita voi oppilaiden kanssa käyttää ja monta työpajaa vedetty niiden videoiden avulla, että katsotaan video, tehdään samoja juttuja ja lapset nappaavat sieltä nopeasti. Eli kirjoittamalla, googlettamalla Luma-keskus ja Lappi ja sieltä sitten etsii oppimateriaalia, niin sieltä löytyy näitä.